on radio. That's what's up. No joo. Sä oot siis niinku ihan, sulla on kaikki kledit ja kaikki. Okei. Okay, nice. Mm. Koska mä kelasin sitä, että me ollaan kerrankin hyvissä ajoin. Ja meillä ei ole sovittu mitään kilpailuvoittaja mitenkään. Olisiko meidän nyt ihan vaan tän kerran pitänyt ottaa noita tiedätkö, tyyppejä, jotka jonottaa tuohon pienen liitekriittiin. Että heittäisit femmat niiden kanssa. Joo, siis kyllä mun puolesta. Ei mulla mitään. Oikein. Ei siis mitään. Mennään hakemaan sitä jengi. Mennään hakemaan. Mennään täällä. Okei. Annetaanko niille jotkut imarit vaan kuvat vai mitä? No siis ihan perus miinekriitti kuitenkin. Perus. Eiks me tehdä se ihan silleen vaan, että annetaan niinku... Hei, what's up? Annetaan ne sisään. No niin, ja sitten ei päästy vielä sisään, koska nyt vilkutetaan kameralle. Kaikki nostaa kädet ilman huutoa, voi! Kaikki nostaa kädet ilman huutoa, voi! Tuu tänne ylemmäs vielä, sä oot tossa. Siellä takana kädet ilman! Haluatko moikkaa Robiniin? Haluaisitko moikkaa Robin? Haluun. Okei, no sit sun pitää tulla tänne päin. Robin on tuolla noin venäämässä sua. Oi! Oi! Haluaisitko moikkaa Robin? Moikkaa Robin. Haluaisitko päästä moikkaa Robin? No hyvä, tuu tänne suuntaan näin. Robin on tuolla ja odottaa sua. Sä voit moikkaa sitä. Yeah.